Tu mi capisci? Capito bisi. Mattia era perché tu hai scritto. Quelli che conoscono te che va bisi. Quando ti dice line in bisi. Vittu mä kusin jo. Antaaks restart? No mitä vittua? Varmaan sä laittat teille tosiaan leijuvia kakkeleita. Eppä tää on vitu meiniäk. What? Tää on mulla paskaa persis. Musta tuntuu, et mä vaan kuolen. Mikä toi rei? Mitä? Ei toi ennen tehnyt mitään rei, niin vai tekikö? Joo, teki. Mitä? Ei näin koko aikaa. Voi vittu. Tää on very easy. Mut meiniäk. I don't think we are on the maniac level. No. Voi vittu. Okay, se kyllä tulee aika vitu kovaa tuolta. Meillä on lakko. No. Meillä on lakko jossain vaiheessa. Aa, mä kusin! Mitä? Senkin kakkapieru. Mikä dissi? Yes. Mä tarvitsin tätä. En mäkin. Että sulla on alkat paikat. Vittu, sullakin on huonot paikat tuolla. Saatana. Mitä tapahtuu? En mä tiedä. Kaikki tietää samaa mestaa. Nopee! Saatiin 16. Mut mä oon ihan vitus tukke tääl. Joo, toi mä kuolen nyt. 91. Musta tuntuu, että meidän ennätys on joku 99 vaan yli 100. En mä tiedä. Mä ainakin nähnyt 99. Voi vitu soft drop. Lopra pohi. Okei, se alkoi kovaa, mutta nyt se on ollut ihan vitu hiljaa, vitu pitkää. Kuin mä voin olla kakkaa? Kuulettiin. Pyldy. Mitä ei noin saa tehdä? Nyt pitää vähän... Tulee lakko. Joo, piti vähän burnaa. Kumpaloi. Vai tänne ruusu! Ei sit. Kaksitoista.
13. Ei ihan. Se varmaan tapattaa itsensä kohta. Todennäköisesti. Se on kuoli. Dead. Mikä tuli piske sen jälkeen? Miten Ruus on MVP, saanko kysyä? Mä kierrätin niitä laineja. Sag. Oliko Sag se vaikee? Ei kai. Oli! Oli! Okay, oli. Oli. Toi, se on vähän sama kuin High Stakes. Ainakin mulle, mitä se teki. Mulle se oli tuolta alhaalta yhden rivin pois. Ei, mitä? Mikä mitä pitu toi on? Toi kun sä perseet ihan vituiks. No vitu kivaa. Kattokaa niin kuinka vitu iso kuilu mulla on tuolla. No, vittu. Mun menee pitkä tonne ja sit sit ees tuu mitään. Okei. Laser perseeseen. Mitä helvetin vittua nyt? Tää on just tämmönen normi kommentti kekoilla, mutta kun muu olisi sanonut sen, niin se olisi ollut ihan vitu outo. Onks nyt muna vittu? My point. Oi Ruus, ei edes kannattaa laittaa noin. Startit kaksi pitkää. Ruus, kuoli, jos tulee laser. Jep. Voi vittu. Oo, oh, vittu mikä liuutus. Sanoi Ruusu. Älä täältä sinne, kun sä tulee pitkä seuraava. Pilloon kusto. Jähän just lakko. Mä pääsen ehkä illoon tähän lakkoon. Ei, Ruusu kuoli. Vittu perse vittu saatana. Mä pääsin lakkoon mukaan, ehkä. Nyt voit tehdä sälle. Koska mä en saa yhtään riviä tässä heti alkuun. No nyt tää Reino auttaa vaan mua. Heti 5 riviä. Joo, täältä vaan tänne, jonnekin ihan minne vaan tänne mun puolelle. Mä pitää tehdä tänne ihan vitusti, et toi sun laskee tuolta. Ihan just, me ollaan melkein 118. Me oltiin kuolemassa ihan just. Tuliks tosta aika yhtään riveä sille? Tuli, aika vähän kyllä. Ruusu revaivaakse.
Näyttää siltä. Oh fuck, mulla loppu kuokkeesta, kun mä kuulen mitään. No voihan aha, vittu. Perse. Aika hyvä save multa. Ja sit vielä reini to... Aaaaah! Tulee vitu munasti päälle. Mitä? Mä en kuule mitään, kun mulla ahko loppuu. Mä en kuule kekon juttuja. Menetät paljon. Onks se oi... Mitä kikelii? Kivaa. Ei perse meni vittuun. Mä kuulin äsken tehtyä. Oi vittu, mä pelastin mun peli. Väärä pillu. Ei soft droppia, mä vihaan tätä vitu soft droppia. Se pasko mun rytmi. Laser. Oho. Mitä kulli mullii nyt? Onpa kakkanen pilvi. Aru sotilas. Joo. Vittu tota ei saa tonne. Olenko mä kuolla? Ei mitään chanssiä enää. Ei nytten laaseria! Okei, mä kyllä pelastin. Nyt on ihan okosti. Oho. Mulla ei jotain mitään. Mitä vittuu, keko kuoli vai? Joo, kauan sitten. Maaginen pahoin, että lakasin minulla. Tuli aika paljon riivejä. Pitkä heti putkeja. Off drop, Tetris. Sitten saatte Tetrixiin ja mun revivään opeutua. Oikeesti? Ja sit tulee jotain tommosia shittejä. Oho. Mitä vittua sit vielä tähän softroffia päälle? Mekee kusin. Itteni ton takia. No niin pitkää. Mitä mun perso on jo kustu.
Mitä mä tuli siinä ikään? Ei. Tuo sivuttainen perse on aika perse. No se on kyllä aika perse. Ja sit vielä soft drop. Oho. No mitä vittuu? Vaan täytti mulle noin pitun jälkiä, mikä se aiheutti mulle. Tuo perseen laaserilla. Anteeksi, miten vitus tää vieläkään kuollu? Ei. Ahaa. Ahaa. Kusin oma perseen vituks. Mulla on tää saman verran vittu tätä vittu pelialuetta. Ihan vittu pitkään kun se vittu ja vittu laser vittu ihan koko ajan. Arreikä. Ei, ihan just tulee lakkoa. Hyvä. Saada. Nyt tulee lakko. Uhihi! Vittu, teillä on korkeet tuolla! Voi vittu. Mitä toi oikein meni tolleen? Voi vittu. Ruusu! Mä en tiedä pääsinkö mä tänne mun pitkältä. Ah. Kyllä pääsin. Se muuten te olette vähän niinku täyttäytyvä. Ruusu, sait sä siihen? Vittu! Mitä laitoit se siihen? Sait sä siihen niin epä... Mä näin, sä laitoit se siihen. Se oli vielä tosi pitkä. No just sanoin, jos lait sen siihen, niin sä et enää... Me ei enää pääse toiseen puolelle. Oi ruukeli. Mitä? Toi vitu vinolaaser on... No, okei, ei se ehkä ole niin paha. Ehkä toi vinolaaser ei ole niin paha. Aha, vittu, kiva, tää nyt kompottaa. Joo, toi vähän niinku haisteeks tuli tuolta. Joo, musta tuntuu, että toi rupee laittaa sen meiniäki vitu perseet päälle. Ahaa! Mitä vittua? Ampu se. No, mä koen. Se vielä vittu perseensä. Ei voi tätä. Sagist. En tiedä. Jos keko voittaa se yksinä. Joo, ei kyllä paljon. Se, joka se on hyvin lakkoasti taas toi kyse. Se työs mulle paskat. Oh, no, vitu. Okay, mikä vitu tää on? Lakkoasti toi noin vitu kuiluin. Niissä on just tolleen tuo kaks palaa. Et mä vaan vittu niinku. Ehkä. Okay, sit se työtää mut perseeseen. Vittu. Vitu sääts paska. Se vaan meni vitu super sen. Uudestaan Maniac Ever Easy. Täytyy sanoa, että tuolla on pitu perseestä. Mitä? Vaikeeta. Joo, vähän oli joo. Se on simppukana.